Moi kaikki. Ollaan nyt mun lempipaikalle ja me tehdään pieni punnerushaaste. Totta kai tää on surfipunnerusta. Ei mitä tahansa punnerusta, vaan nimenomaan surfipunnerusta. Ja siksi, koska on kesä, niin me myös treenataan ulkona. Koska you can do it almost anywhere. No niin, ootteko te valmiita? Sitten lähtee meidän punnerushaaste. Me aloitetaan miesten punneruksista, koska joo, mä pystyn siihen ainakin muutaman. Sitten lähdetään punnertelee, lähdetään ensin tästä keskeltä. Siirrytään. Vino, leveä. Siis toinen käsi siirtyy puolelle, tulee leveä ote. Siellä ja ylös. Takas keskelle. Kapea ote. Toiselle puolelle leveä ote. Takas keskelle. Kapea ote. Ja tätä ei kannata tehdä surfilaudan tai suppilaudan päällä, koska putoat veteen. Jatku. Voin kertoa, että alkaa vähän tuntumaan. Napa pysyy silti tiukkana, selkä ei petä. Pylly pysyy ylhäällä. Montakohan me on tehty näitä? No jonkun verran. Loppuviimein sille on niin väliä, montako sä teet, kunhan sä teet. Näin mä aina sanon itselle, koska jotenkin mä en pysy noissa laskuissa mukana yhtään. Mut nyt tuntuu jo kivasti täällä rintalihaksissa. Sen verran alkaa tuntua selästä, että mä en jaksa enää pitää koko pakettia kasassa miesten punneruksilla. Joten, tadaa, naisten punneruksia. Siirrytään naisten punneruksiin. Sama liike. Polvet maassa on naisten punneruksissa. Ja sit kapee. Sieltä leveä. Kapee. Leveä. Kapee. Leveä. Jeps, kuten huomaatte, pääsi vähän prassailemaan, kun tekee naisten punneruksia. Suosittelen. Suukkohalle ja rakkaat surfiserkku-blogin seuraajat. Rakastan teitä!